aika kipua. Mun nimi on Teemu Rantala. Urheilu on ollut läsnä mun elämässäni kuin aina ja harrastin yleisurheilua ja hiihtoa nuorempana. Mutta silloin mä vihasin kestävyysmatkoja. Silloin kestävyysmatka oli 600 metriä ja se oli niinku mun inhokkilaji, mutta sit se aina kuuluu vähän niinku siihen palettiin, että sekin käytiin juoksemaan pois ja mä en pärjännyt siinä ikinä. Kun puhutaan ultramatkoista, niin niillä tyypillisesti tarkoitetaan mitä tahansa maratonia pitempää matkaa. UTTF, eli Ultra Trail Tour Finland, on tämmönen 3 polkujuoksukilpailu niinku sarja. Eli siinä on käytännössä nämä kaikki Suomen pitkät ultrat. On toukokuussa Karhunkierroksen 100-mailinen, eli noin 166 kilsaa. Sitten on heinäkuussa Ylläspallaksella toinen 100-mailinen, se on aika tarkalleen se 160 kilsaa siellä. Ja sitten on vielä lokakuun alussa Kolilla tämmönen Vaarojen maraton, se on 130 kilometriä. Se mitä tässä tavoitellaan, niin jos nämä kaikki kisat samana kautena pääsee maaliin, niin sitten saa tämmösen liivin. Eli ihan oikeasti liivin, ja se on kova juttu, jos semmonen löytyy vaatekaapista. Et sitä tässä ollaan jahtaamassa. Liian monta pientä. Ai isiäkin itkettää. Isiäkin itkettää. Onko mä lupaan, että mäkin itken? No joka kerta sitä itekin lähtee liian lujaa. Et yritä pysyä siellä jälkille. Katsotaan vaan, niin mulla on punaisella taas tuolla kuulee ekassa elämässä. Tämä yrittää mahtaa. Pispälä tulee kova ikä. Nähdään huomenna rakas. Joo, anna mun nukkua. Annetaan höpönenä. Jalat on kyllä kevyet. Mä kävin äsken hölkkäämässä, niin tuntui niinku Pietari uvalta. Jalat on kevyet kuin he. Mä kannattaa edes räpäyttää, kun mä lähden. Se on vaan Noniin, kiitos kaikille kun ootte täällä. Tsemppiä. Vielä viimeiset pusut. Tsemppiä. Hyvin se menee. Hyvä. Lennä kuin perho. Menee pikkuhiljaa saanut ajatukset rauhoittumaan ja niinku nauttimaan matkasta, että keli on hyvä ja lunta on paljon, mutta nythän tää paana niinku helpottuu tästä. Huomasin, että vaikka kengät kastuu, niin tää kesä kyllä kuivaa ne aika nopeasti. Hyvin rullaa. Tosi kiva pätkä juosta tuo. Siinä on paljon niinku helposti juostavaa. Semmoista rallateltavaa pätkää. Lämmin on. Mä juon yhdestä välissä. Ei nyt tehdä isompaa tässä, mä otan vähän vitsiä ja... Noniin, jes, nähdään Oulangalla. Terveisiä Emmalle.
ikinä ei niinku tavallaan tarkalleen tiedä, mitä tulee. Totta kai niinku pitää olla treenannut ja silleen valmiudet siihen, mutta sitten siihen liittyy niin paljon niinku muutakin. Ja tietyllä tavalla se on semmoinen niinku elämä pähkinänkuoressa, että jos nyt suuri osa sitä matkasta on ihan ok, niin se kannattaa. Onkohan tuossa pihalla ei penkkää missä? Ei kuule. Joo, kiitos. Oletko sä täällä vai löytyy? Haluatko vettä? Joo, haluan. Tarviiko täältä nyt jotain? Tarvii vaihtosukat, jos on pinkit, niin ne. Siellä on muovipussi, jossa on herkky. Onko vielä eri pitkiä kuin nämä? Ei ole, mä otan ne sinne. Sitten vaseliini tuolla. Mä vaihan sukat. No niin, ihana kun toi tehuut on tänne. Moi rakko. Joo, iskäkin kärsi. Iskäkin kärsi. Sitten se jalka pyyhetään täältä tekstiilipussista. Toi pitkä väli ja toi helle on kyllä niinku vähän pitkä kuivava siellä. Et kramppeja on mennyt olla ja ollutkin, mutta on saanut tapeltua niitä vastaan ihan ok. Siellä on sitten aivan aika hävyttömät tulvat, että emalle voi sanoa, että ei kannata yrittää pitää kenkiä puhtaana. Että. Mä kurkkaan, onko se jalkapohjassa ratkaisu? Hyvä, se on vaan hotspot. Se on vaan hotspot. Joo, kyllä tässä alkaa olla niitä elementtejä, minkä vuoksi täällä varmaan ollaan. Ei oo mitenkään helppoa olla. Kaikki 4 mennä harttia. Mulla mennään krampata tää reisini. Mä voin ite. Siinä on vähän oreata. Seisoo välissä. Rasvasit tää jäällä jo. Mä rasvasin molemmat. Joo, annetaan se vähän ilmakylpyä vielä. Joo, aika iteksi on saanut tulla, että ei oo hirveästi porukoita löytynyt, mutta on vähän saanut päättää vauhdilla. Blisters. I felt some hot spot there, but it was nothing. Tää kahvia havitu hyvä. No niin, kiitos kun olitte kaikki täällä. Mä lähden. Tsemppiä jatkoa. Kiitos. No niin, moi moi. Do this! Oli se kyllä pitkä pätkä, mutta täällä ollaan. Kohta käytyy junaa, kun isoin ongelma on rakko tuossa oikeassa jalkapohjassa. Mä en oikein tiedä mitä sille pitäisi tehdä, mutta ehkä se pitää vaan kärsiä. Eikä maistu ruoka. Onko se jalkapohjan yläosassa pohjassa rakko? Ei oo rakkoja. Eikö oo? Ei, mun ei oo. Valkoinen ja vähän likainen. Loistavaa, loistavaa. Se on varmaan ollut vähän kuin roska. Sitten voisi huuhilla vielä nuo jalat. Oli muuten vähän huono idea se
puoli litraa hardsporttia, kokistia ja kahvia kerralla siellä Oulangalla. Meni varmaan 2 tuntia, että vatsa käsitteli. Ihana kun tässä voi istua sit jalatoilla, ei kramppaa. Oi. Iskä uhrautui. Koskiko se? Ei kun se vaan on niin hellänä. Kyllä mä tiedän, että maaliin mennään, mutta ei sitä helppoa tule. Mä yritän olla miettimättä paikassa jäljellä. Ei kannata miettiä. Kiitos kaikille. Joo, nyt lähdet vaan saa Hyvin menee. peesissä kunnossa vielä moneen verran. Hyvä Teemu, sit lähetään. Nyt enää vaan voiton puolella. Kyllä, nyt se on kotiin päin. Jokainen askel. Vittu sä oot päällikkö. Ite myös. Sä myös Mifu. Hei, tsemppiä Teemu. Kiitos Mifu ihan vitusti. Missä menee se ihmisen niin kuin suorituskyvyn raja. Se on ihan ilmiselvää, että noilla, etenkin mitä pitemmillä, niin sitä todennäköisemmin tulee niitä hetkiä, että sun aivot syöttää sulle hyviä syitä lopettaa, sun keho syöttää sulle paljon hyviä syitä lopettaa, niin niihin pitää olla vähän niin kuin aseistautunut, että jos niin kuin niiden armoilla menee, niin kyllä se kisa jää sitten kesken. Kyllä sillä on ehdottomasti se hyvä itsetunto, että perheestä on tullut semmoinen tosi kannustava ilmapiiri ja positiivinen ja myös sille vahva mieli. Että ei kyllä mieli herkästi horju. Että sit jos kisa menisi pieleen, niin se olisi joku yllätyksen, että se olisi kyllä varmasti joku vamma, joku imeytymisongelma tai joku semmoinen yllättäjä, mihin ehkä voi etukäteen valmistautua. Hän tuli huoltopisteelle sieltä hyvin allapäin ja jopa itkeskeli siinä, niin silloin niin kun ajattelin, että tämä on nyt sellainen paikka isällekin, että täytyy pitää tunteet kurissa ja yrittää vaan tsempata poikaa eteenpäin ja toivoa, että hän pääsee maaliin asti. Hänelle ei sitten saa sanoa, että lopeta, vaikka hän olisi miten poikki tai miten rikki. Siellä on tosi näästi rakko. Mä laitoin siihen semmosen teipin ja se on ihan ok, mutta sit mulla alkoi tulehtua toi polven sivu sille. Ei kiinnostus niinku vittuakaan niinku jatkaa. Mutta aikaahan mulla on vielä 18 tuntia, että mä haluan vaikka sauva kävellä tän maaliin. Joo, 267. 267. Se vaan, että on niinku moti aika hukassa. Mutta ei tää oikeastaan oo niinku tavallaan syy keskeyttää. Ei voi kuolla. Mä tarvin mahdollisimman lämmintä. Joku merikavero meni siitä takkipään. Kun menee aikaa, kun minä luotaan. Tulee pitkä yö. Ja kivulias. Se pystyy semmoista niinku vitosta kävelee ton rakon kanssa. Toi tulehus on semmonen, että se on niinku ollut aikaisemminkin. Siinä on chance, että se vaan niinku lähtee pois. Otetaan nyt lämmintä päälle. Pysytään lämpimänä. Tuo vaan niinku tuo seuraava pätkä sauva kävellä, niin se on joku 7-8 tuntia. Se on pitkä.
pahan näköinen. Mäkin yllätyin kun mä katsoin, että okei, toi on kiva kiltti. Se on niinku joka askeleella sitä. Sinänsä toi alkupätkä oli tosi jees. Mä sain juostua niinku tosi hyviä kilsoja. Sitten se rakko jotenkin niinku perkelöintyi. Ja hidasti kyllä. Mulla siis aluksi näytti, että mä tuun nopeampaa ton takaisin ton pätkän mitä menin, mutta sit ei. Mulla on semmonen patterista, että mä niinku mietin, että mikä mulla nyt on oikeesti vialla. Sattuuko mulla johonkin tai onko mä syönyt, onko mä juonut, onko mulla niinku joku oikeesti semmonen ongelma, mihin pitäisi nyt puuttua. Ja sit jos lopputulos on, että mulla on vaan tylsää tai mua turhauttaa, niin eihän se ole mikään syy niinku jättää kesken. Ja sit vielä semmonen yksinkertaisempi malli on, että niinku onko mä kuolemassa tai onko mulla nyt joku semmoinen ongelma, mistä voi tulla pysyvää haittaa tai joku pysyvä loukkaantuminen. Jos ei semmoista ole, niin ei mulla mitään syytä keskeyttää. Joo, mä niinku harkitsen kyllä vakavasti jo keskeyttämistä, mutta sitten mä mietin, että jos mä vaan pääsen nyt maaliin, niin mä voin kuitenkin jatkaa sitä liivimetästystä. Mulla on huomiseen ilta 8 asti aika. Tää mä unohtaa kelloja, että vaan sauva kävelee. Tuossa oli niin hemmetin hyvä alussa baanaa. Mä siis lähdin ihan hirveätä vauhtia sieltä puolivälistä. Oli hirveän hyvä flow. Kunnes sit se rakko räjähti. Mutta nää on näitä. Eipä oo kahta samanlaista kisaa ollut samanlaisia ongelmina. Plus sit jos toi jalkapöytä räjähtää, niin sit se räjähti. Sit vaan pitää mennä sen mukaan. Mutta kyllä se vielä pystyy kuitenkin astumaan. Oletko sä ottanut tärkilääkettä? Oon mä yhden. Leikin luonne on vähän muuttunut. Lapsena sanottiin, että ei voi sattua, jos ei tule verta. No niin, kiitos paljon. Ihan mukava kävellä. Joo, ei tässä mitään kävellä itse lämpimäksi. Ja yritetään nauttia maisemista. Tulee tosi hienoa maisemaa itse asiassa. No niin, hei, Hanna Teemu. Kiitos, kiitos. Moi moi. Moro. Nyt revit tän pois. Joo, niin se rikkoo ihan. Joo, jalasta lähti osa sen mukaan. Nää niinku tappaa sun jalkaa koko ajan, kun siinä on moskelta totta kai. Joo. Sitten se muodostuu tuollainen niinku ryppy, mikä ottaa sisään hiekka ja muuttaa sitä vielä vähän enemmän. Niinpä. Niin tää on niinku, tää on vatu huoma aina kun siihen pääsee tulee näin. Joo. Uudestaan vähän tota sun kiinni aikaa. Ja mulla oli räjähtänyt nämä rakot kääntöpaikan jälkeen. Oli tosi hyvä, niinku, pystyi hyvin juoksemaan ja näin, niin sitten mä ihan vakavasti mietin keskeyttämistä siinä, kun se oli niin kipeä. Pääseekö näillä rukalle asti? No, kiitos. Kiitos 1000 €. Sä saat tän loppuun. Tiedän, että tuntuu jo varmaan puhtaasti, mutta sulla menee tosi hyvin. Mä oon tosi ylpeä. Nyt ei oo enää mitään. Mä voin kertoa, että toi Valtavaara on oikeesti, se ei oo paha. Se ei oo paha, se on enää 3 kilsaa. Sä pääset kyllä. Hyvä muru. Mä oon rakolta käynyt. Niin. Voitko ottaa kipulääkettä? Hyvä. Milloin sä otit? Haluatko sä toisen kipulääkettä? En mä tarvi. Joo. Mut Teemu, ne on vaan rakko niinku muistat. Joo, otetaan nopea huolto. Se on Teemu vaan ihoa. Niinku muistat, ne ei vahingoita sua. Ne ei vahingoita sua ne rakot. Onneksi se on vaan rakot.
Mulla menee ihan tosi kova. No niin, siellä on oltu. Siellä on oltu. Sulla menee niin hyvin. Joo, ei tässä mitään. Ei tässä Sulla ei ole mitään hätää. Mä en tiedä, miten tästä tuli näin rankkaa. Mutta kyllä tää hoituu. It's okay. It's fucking hurting. It's disgusting. It's unbearable pain, but it's okay. Mä olin aika varma, että mä keskeytän, koska oli jalkapohjassa niin se, mä en pystynyt astua käytännössä, kun se teki niin kipeätä. Tsemppiä teet sen. Ja nähdään siellä. Pitää nauttia nyt koko rahaa eestä. Alle 7 kilometriä. Okei, vähän maaksi. Oli. Se oli siinä. 31.45. Kauan sä oot ollut siinä? 5 minuuttia. Siis kovaa. Toi näytti toi kepsi, että sä olit vielä juoksemassa. Joo. Se ei pysynyt perässä, kun mä tein vaan loppukirjan. Ihan hemmetin helpottunut, että... Kiitos. Hienoa. Onneksi olo. Kiitos. Oho. Se oli siinä. Ihan uskomaton matka. Ei sitä oikein tajuakaan. Mutta nyt ei enää metriäkään. Uutta TF1/3. 6 viikon päästä mennään taas. Karhunkierroksesta on lyhyehkö aika siihen ylläspallaksi. Se on niin 5 viikkoa. Et mä en oo aikaisemmin noin tiivillä välillä tehnyt 2 näin pitkää suoritusta. Sitten toki siinä on aina myös se pelko läsnä, että jos ei pääsekään niin starttaamaan, jos ei pääse edes yrittää, sehän olisi kamalaa. Että sä oot valmistautunut, nähnyt sen vaivan, sitten tulee joku flunssa tai joku muu ja ei pääse starttaamaan, niin se olisi tosi kurjaa. 3 päivää enää. Nuts Ylläspallas 100 mailin starttiin. Toinen UTTF:n osakilpailu tuossa 1,5 kuukautta sitten oli Nuts Karhunkierros. Sitten tuossa juhannuksena tuli yllättävä käänne, oltiin pelaamassa tennistä ja nyrjäytin sitten nilkkani, kun astuin pallon päälle. Et se oli semmoinen aika dramaattinen hetki, jossa kyllä niin kuin UTTF-haaveet varisivat hetkessä maan rakoihin, mutta on pystynyt siitä huolimatta nyt treenaamaan ja kyllä tässä viivalle ollaan lähdössä. Toki vähän jännittää, et eihän se ihan pakasta vedetty nilkka ole, mutta ei se ole kyllä mulla pakasta vedetty tuo nilkka ollut 10 vuoteen. Nyt vaan pysytään terveenä. Perjantaina startataan, eikä sinne sen kummempaa. Let's go. Pidäkää hauskaa. En mä nyt lähtenyt ihan niin rauhassa, mitä mä kuvittelin, mutta
tuntui hyvältä ja vien kohdalla yksi kaveri lyöttäytyi seuraa ja sinne jauhettiin ja sitten se tulikin se 11 huolto jo. Et kyllä mä siinä niinku tietoisesti annoin mennä vähän lujempaan mitä oli tarkoitus, mutta ei se haitannut. Otin sauvat heti käyttöön, mikä oli ihan hemmetin hyvä. Se nyt hyvällä fiiliksellä jatkaa eteenpäin. Se on kuitenkin nyt enää tää seuraava pitkä väli ja sitten ne huoltovälit tihenee. Mieliala on tosi korkea. Niinku, niitä uhkia, mitä vähän pelkästään ne kisaan, niin yksikään ei ole niinku realisoitunut vielä. Tuo jalkapohja mä tunnen, että siellä on niinku meininki on tulilla. Et jos on märkä ja rakkakivikkoa, niin se voi nyt niinku seuraavan 50 aikana niinku pahentua kyllä merkittävästikin. Et se vähän jännittää. Aika niinku suunnitelmien mukaan ollaan menty. Tuossa oli hyviä letkoja, mitä sai vetää ja sitten itse myös pääsi peeseihin ja vähän tuli jauhettua ihmisten kanssa. Niin se toki piristää. Alle vuorokausi enää jäljellä. 25,5 tuntia voi vielä olla nautintoa jäljellä. Mutta siis on tyytyväinen. Paljon teknisempi mitä mä muistin, mutta tästä eteenpäin oikeesti aika helvetin hyvää juosta. Katsotaan miten märät nää on. Jalkapohja vähän pieniä kuumutuksia aiheuttaa, ei se ole vieläkään mennyt niin pahan näköiseksi. Ja se siis toi polvi kävi sillä se tuli semmonen niin joku puukoton, mä että no niin. Ja nytkö tästä alkoi Via Dolorosa, mutta sit se kuitenkin väistyi ja niin kuin nämä juostavat pätkät niin pystyy tosi hyvin vielä juoksemaan. Että tosi hyvä mieli on ollut niin kuin edelleen, että niin kuin ihan eri fiilis tehdä. Hyvin tulee. Edelleen on kivaa. Se on ihan vitu outoa, mutta edelleen on kivaa. Toki niinku alkaa jossain tuntumaan totta kai, mutta pitää vähän käskyttää jalkoja, ettei se itsestään enää tule. Muutama aika tiukka mäki oli ja
Mä oon ymmärtänyt, että tästä eteenpäin on aika niinku kivaa juostavaa. Ehkä joku tonni verttiä jäljellä vielä, 3 tonnia tultu. On hienoja maisemia sen verran, mitä ehkä 2 kertaa kattonut. Joo, nyt pitää vaan jaksaa painaa loppuun asti, että ei pian niinku mennä retkimoodiin vaan. Kivasti on niinku saanut seuraa ihmistä, välillä on vähän niinku ottanut vähän semmosia PC:jä, että joutuu vähän puskeen, niin se on hyvä. On kyllä semmonen Terminaattori-olo. Mä aiemmin sanoin, että ei oo itsevarmuutta, niin nyt kyllä on. Se kummi, lähdetään Jolokappiin. Polkumessiassa tänään täällä huudellaan ja mitä todennäköisesti ilmaantuu Emmalle. No niin, Yes. Jatka samana malliin. No niin, let's go. Tsemppiä, oot kova. Äijä muka menee ohi. No niin, tsemppiä. No niin, moro. Tää oli pitkä. Ei mitään isoja ongelmia, mutta on aika brutaali. On aika brutaalia kovaa. Kipu. Semmonen niinku joka paikan kipu. Mutta niinku siis hyvä fiilis. Ehkä mulla on niinku en päästä itseäni helpolla on se tiettyjä aikatavoitteita miettimään, että haluan niinku painaa loppuun asti. Että kyllähän tää maaliin menee eihän tässä niinku oo siitä enää kysymys. Mä päätin, että mä menen alle 27. Ihan mieletön. 2/3 done. No going back. Superherja
nyt on semmonen mörkö. Siellä se Vaarojen maraton. Mä oon pari kertaa nivelsiteet poluille jättänyt ja se on Kolilla nimenomaan siinä maratonsarjassa. Et se on lokakuun eka viikonloppu. Siellä saattaa olla hyvinkin lunta, hyvinkin kylmää, märkää. Se voi olla aika brutaali se keli. Siellä mennään sitä 65 kilsan reittiä 2 kertaa. Tosi juurakkoinen ja tekninen ja tietyllä tavalla, vaikka se on niinku lyhyempi kuin nämä 2 ekaa, niin mä miellän sen niinku kyllä näistä vaikeimmaksi. Etenkin myös se, että mulla ei ole niin kokemusta, että mitä siellä on tulossa, kun mä oon siellä vaan sitä maratonin reittiä käynyt. Tosi pitkiä tunkkaustreenejä ja just se Mount Everest-haaste, missä Mount Everestin verran niin keräs vertikaalimetrejä pikkunyppylällä Helsingissä niin vuorokauden verran vajaa. Että on ollut tämmöisiä extreme-kisoja, jotka oikeasti vaatii mielenlujuutta kylmässä, pimeässä, yksin. Et siis ei jää siitäkin. UTTF 3/3 siintää perjantaina, eli 4 yön päässä. Tulinkin kipeäksi. Nyt en ole 9 päivää urheillut. Mutta nyt pitää olla uskoa maailmaan ja siihen, että kyllä me viivalle päästään. Nollan tuntumassa perjantaille luvattu 3 pisaralla sadetta. Luvassa on pimeitä, kylmää, kosteita. Varmasti otsalampun voimin yksin etenemistä paljon luvassa. Aika todella upea tiimi ihmisiä on tulossa Kolille. Siellä on läheisiä, ystäviä, puoliso, lapsi. Parempaa ei voisi toivoakaan, että siitä ei jää ainakaan kiinni. Jos vaan jumalauta pääsisi terveenä siihen viivalle, niin sit se on vaan miehestä kiinni. Naurattaa, kun sisällä katsoo jengi tehdä, kun mä olisin joku suurempikin urheilija. Se on. Ruoka maistuu ja en mä taida kipeänä olla. Ei oo nyt myokarditin akuuttia vaaraa. Joo, mutta on kyllä alamäet on kyllä. Mä en ymmärrä miten ne kärkityypit vinkoo semmoista 10 keskaria. Ne on kyllä taitavia tyyppejä sit, jotka vetää. Tässäkään pysyy ite pystyyn. Miten sitä 100 kaloria? Oliko se tehokas huolto? Oli. Loistavasti. Let's go! Yes! Lähdetään Teemu! Näytä niille! Vaarojen ultralla juoksijat joutuu itse huolta itteensä, eli huoltaja ei saa antaa materiaalista huoltoa, ainoastaan tsemppiä sun muuta. Eli urheilija huoltaa itse itsensä. Eli good luck. Ihan hyvin tasaisesti etenee, ei mitään. Vähän mennessä tulla
kramppiongelmia ja menisin pikkusesta panikoitu, että mikä juttu, kun mä en oikein keksinyt syytä. Nestettä saisi olla enemmän, se on onneksi kaivoja. Okei. Sai lisää nestettä. Hyvä. On tosi paljon porukkaa Liivijanassa. Ainakin kaikki, kelle juttelee. Okei. Vähän niinku alkaa väsyttää tai jotenkin, kun siis joka askel pitää ei vaan niinku voi hetkeksikään helpottaa. Se on niinku niin semmoista se maasta, että se huomaa, että alkaa niinku joka päivä aamuja. Ei näy kaverissa väsymyksen merkkejä ollenkaan. Painaa, painaa. Yes, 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 yes. Niin saakeli teknisellä alamäet. Niissä pitää jarruttaa niinku tosi paljon reisillä. Niin se on kyllä, ottaa kyllä välillä niinku polvet ja reidit on niinku tiukalle. Mutta krampit on nyt väistynyt. Hyvä. Eli sä oot nyt vasta niinku lämmennyt. Joo, ei tässä mitään isompaa, mutta aika voi mennä vähän tiukille. Ei sulla mene. No niin, nähdään kahvilla. Nähdään kahvilla. Muuten maistuu hyvältä sitten. Pikku lenkki pohjalle, niin kyllä kahvi maistuu. Let's go! Tsemppiä. Ei tuossa hirveesti jäänyt katsoa aikaan. No jäihän tossa. Puoli tuntia. Niin, se on paljon. Sopivasti. Mites muut? Kaikki Kaikki on hyviä. Työstähän se alkaa olla. No nyt se alkaa. Tästä se oikeastaan Tästä se alkaa. Nyt se vasta niinku alkaa. No niin, mutta nyt aletaan miettiä, että minkä takia tätä tehdään. Näin se on. Se on. Hyvinhän tää on mennyt. Kovilla oli roppa tuossa ylämäessä. Joo. Mutta energia on saanut hyvin ja nesteet imeytyy ja pitää pää kylmänä. Kyllähän toi niinku ei tässä ylimääräistä aikaa oo toiselle kierrokselle hirveesti. Perse on hitsannut, että sen kanssa tulee kyllä olemaan kipua, mutta se on vaan kipua. Tsemppiä. Kiitos. Samoin. Kiitos ravintolasta. Saatana. Anna mennä!
miehestä kiinni. Se on nimenomaan, se on miehestä kiinni. Mies ei anna periksi! Kaveri tuli intervalleille. Tsemppiä. Okei. Nähdään taas. Näytä niillä. Täällä on kuule Teemu, yksi kaveri tuli katsomaan sua. Mistä tuli? Tuli se pitkä matka. Ei, se eikö huoltaa? Niin. Ei, jotta se Hämeenessä. Mahtavaa, että ollaan nyt tässä pisteessä. Jep. Miten se Ali puhuu vitsitilauksesta? Mitä pizzaa maistuu? Mikä vitsa maistuu? Ihan mikä tahansa. Ihan mikä tahansa. Onks mitään toiveita? Pizza opera. Mikäksä jostain lihasta tietysti? Joku anansa aura just. Arra, Oi. siihen joku kaveri. Aika tuhman kävi otto. Valio kylmä. Joo, laita takki. Mukava. Meillä on tässä aikaa nyt. Joo, kyllä jos tähän jää pitämäksi aikaa, niin tähän jää. Harki het tarkkaan mitä teet. Let's go! Don't wanna talk about the future. Don't wanna talk about the things I've done. I got nothing more to say. Stop trying so hard to in my face. You like to hang around different dudes every night and do high. I bet that you were still my oxygen if you could. To the side, come on, step away. You would pay. You can call me out when you're gone. It's me, no one else but me. Get the hint, you're out. To the side, come on, step away. You can call me out. Ja Teemu Rantaa tulee sieltä tasatyömällä Putteen maalia kohti. Hyvä Teemu. Sitten pitää musiikkiakin. Ja Dawn, look at me in the sexy light. Can't wait for that night. I'm not the light, but I'm always hiding my appetite. To the side, come on, step away. You will pay. You can call me out when you're gone. It's me, no one else but me. Get the hint, you're out. To the side, come on, step away. You can call me out. Let it go. Oh, you don't stand a chance. I'm the man. Let it go. Let it go. You don't stand a chance. I'm the real man. Makes sense. To the side, come on, step away. You can call me out when you're gone. It's me, no one else but me. Get the hint, you're out. To the side, come on, step away. You can call me out. You can call me out. Mitä? Se myy kaikki sen tavarat. Aksella liivialan syötä. Vaan kuulla miten kustannut. Joo.